Ich bin ready. Ai niin muuten, mä olin eilisestä muuttanut vähän mikrofonin asetukseen, niin kuuluuks eri lailla? Kuuluu vähän paremmin. Joo, no niin. Sitä mä mietin, kun mulla kuuluu aina niin vaimeesti esimerkiksi tuossa videossa, niin mä ajattelin, että onkohan siinä jotakin, mitä vois muuttaa, niin... Mutta en nyt testata tietenkään sitä, että... Joku testasin mä sitä myöhemmin, mutta en vaan... Tai siis... Käytin sitä, mutta en niin kuin älynnyt ekana kokeilla, että onko se niin kuin parempi vai huonompi. Ei se mitään, hyvä, että se on parempi. Derp moment. Mä saattaa tuu ihan okoksi. Onko H.E. Jyrki? Vanha kunnon Dead Whisfield. Mietin, joka on jytkä, mutta tää on kyllä parempi ehkä, kun pystyy niitä snipereita sit niittämään, mutta tuo ykkösasia olisi sitten ollut vähän... Oh, tämä on huono. Joo. Joo, joo. No ne onkin assetit hyvin samassa huoneessa. Jep. No niin, nyt se meidän työhuone on niinku raudotettu. Joo. Puutettu. It's blanked. Mä käyn katsoa katolta lankut. Siellä todennäköisesti on aika. Pistä pariin, niin aetaan sieltä vaikka. Mä voisin tällä kertaa laittaa tänne, täällä lähellä oleviin ventteihin. Vittu, missä paikkaa lankut. Ihan tällä reunan vieressä. Katsotaan, että missä nyt on huomattu. Mitä? Niin, sinä putoisit kentän. Mä oon nyt täällä ihan alhaalla. Crowbar. Ei edelleenkään mitään kyllä, mitä tällä tehdään. En tiedä minkä takia Bane panikoi 9 FBI-agentin takia. Kun me ollaan niinku kahdestaan niinku hävitetty niinku käytännössä divisioonittain niitä lukkoja ihan no problem. Että voi ei, nyt on ainakin 9. Niin. Jos ne 9 on cloakereita tai skaldousereita, niin joo, sit mä oon huolissani. Kyllä ne 9 skaldouseriakin hoitaa, jos ne vähän saa eri aikaan tulemaan. Niin, no joo. Voi vittu. Ei sortunutkaan. Ei oo hyvä juttu tämä. Älä sortu. Yes! Täydellistä.
Ops, se tippuu vielä alemmas. Oo! Oh. Kolme taseria! Padaa! Ei se ihan hyvä. Ei sille käynyt huonosti. Eiköhän ne ilmaturvatyydyt pitänyt sen verran. Tosin no kyllä mua vituttaisi, jos mun autolla kävis noin. Ei sinne muu. Täällä on vitu revolveri akkoja. Vitu taseri. Paskan. Aika paljon täällä taserita. Dozer, musta, Nika. Musta nika. Se lyö! Ei näe mitään. Taas vansokissa. Mä naulasta. Minä oon maissa. Nosta mun. Tot fuck. Eikä nosta tälle. Ei. En ehtiny. Fuck. Onks se nika vielä tossa? Ei, mä tappu kuoli. Onnosta tää? Jep. Siis se assetti doktori sanoo se yleensä. Mä käyn hakemassa sieltä. Kyllä mieli. Mä lyön sitä niin. No en lyö näköjäs. Sori. Älä sitä lyö. Just sitä. No mä eikä. No perkele. Tässä on tosi niin. No. Lyö tätä. Oh fuck. Jos kohti lietä poliiseja ja oottamaan, jos tota lähtee jo vai tuossa, milloin ne rupeaa ampumaan. Skulldozer. Ai. No vittu. Osuu. Swansongi. Sain Skulldozer. Näissä sniperit makaa. Kaksi heliä huonossa. Hyvä on jo teisi. Käytän tän jälkeen. Kerro vaan kysyä, että onko mä nyt lomilla vai onko mä
tulossa sitten Hämeenlinnalle. Samalla nyt on vaan vapaa päivä. Laittoi siis Steam-viestin, ei Skype-viestin. Joo. Se helposti anto seuraava. Mitä vittu oli teroittaa? Syön täs Parolan pizzakebappihausen 45 senttimetrin halkaisijan perhepizzan. Ei huono. Ihan kun se yrittäis vittuilla. Niin sille onko nälkä, juokset paska. Mä oon varsinkin, kun mä oon sinun vaan mystiä. Mä laitan sähkö. Miten paljon porukkaa tulee tätä portista? Mulla on tovi ihan vitusti. Me laitetaan kone päin. Joo. Se on kuulemma uudistanut sisätiluksia. Täältä käy ensi kerran, kun käyn siellä. Naapurissa on sieli, näkyy sieli seinän läpi nimittäin. Sieli koodata sinun. Ei tää ois paha ollut taaskaan. Ei tää aikaa nyt on. Tähän voidaan tehdä ihan vakiona jo Death Wishin. Tää on sama kuin Night Club. Hyvin kontrolloitavissa. Ai täällä on kaasu. Ei sit! Mitä vittua? Tätä ei sinä voi nyt teach up. Ha? Niin. Ei tehnyt olla sniperä. Ei, mä oon tappanut yhden. Sieltä yhden. Tuo kurjat yhden. Palinen menee päähän. Skaldosilla niin kuolee. Sulla ei Gunslingeria tän olla ees. Mikä? Oliko sulla Gunslinger ees? Ei. No ei se kyllä babyliikaa tarviikko. Vitu sieltä kuolee jo. Noni, go, tänne.
Joo. Tänne ei jäädä. Tarvii kyllä HP tänne, kun mä lähetän tuon. Kelan vastaattako mitä täällä? Yks. Siellä on swag. Siellä on sniperit. Mä ehdottomaan lankutin tää aika hyvin. Vielä. Mulla on cloakeri. Aukus tossa. Au. Onko tämä nyt se meidän XP-grindit tehtävä? Mä nyt tiiin, kun no. Just saa miljoon. Niin. No mä pääsin 100 levelliseksi nyt. Mitä on mulle syötä sinne pankkiin? Mä mietin mihin, että siellä oli se helvetin aika. Aivan niin.